Raamattu sanoo, että vain Jeesus voi voittaa kookin lopulta. Kun se tulee sinne, tiedät sä, niin kuin tänne Israelin maahan, niin siellä se sitten tulee tuhoutumaan niin kuin näiden Jumalan toimeiden piteiden takia ja kohtaa siellä sen niin kuin Jumalan tuomio. Niin siinä mielessä ja siinä valossa, kun me katsotaan, jos me ajatellaan meidän niin kuin Suomen kansaa ja tätä maata, missä me asutaan, meidän rakkaita lähimmäisiä, toki koko maailman ihmiset on meidän lähimmäisiä, mutta tässä lähellä kumminkin on meidän ihan lähiomaiset, niin siinä mielessä on älytöntä, järjetöntä liittoutua NATOon Venäjä-kookia vastaan. On selvä asia, että kooki rankaisee ja kostaa meille. Ja jos Suomi olisi ollut liittoutumaton, ei olisi mennyt NATOon, niin me ei olisi koettu sellaisia hirmutoimenpiteitä, mitä Suomi tulee vielä kokemaan. Niin mä ymmärrän ja koen, että me tullaan kokemaan sen takia näitä tilanteita. Ja mä en vielä haluan korostaa, että mä en niin kuin kannata ollenkaan Venäjän hyökkäämistä sinne Ukraina, enkä mitään, niin kuin sotatoimia. En milloinkaan missään niin kuin nimessä. Että ainut sota, mitä mä kannatan, on hengellinen sota, ei liha ja verta vastaan, vaan syntiä ja taivaassa olevia henkivaltoja vastaan, mitä Raamattu opettaa. Se on se sota, mihinkä uskovina meidän pitäisi ottaa osaa, mutta ei maallisia sotia. Ja se onkin tässä yksi isoin ongelma, että miten esimerkiksi mua ja Petri on syydetty putinistiksi ja semmoisiksi, jotka hyväksyy joku Venäjän tekemät raakuudet tuolla ja hyökkäyssodan tuolla Ukrainassa, niin kuin Artokin äsken viittasi, ja sillä, että pidetään mukaan Putinia hyväntekijänä sen takia, kun me ollaan tuotu näitä paasikiveen linjoja ja näitä, että miten Suomen tulisi suhtautua esille, niin se on yksi suurimpia väärinsyytöksiä, mitä voidaan esittää. Koska niin kuin Petri Kieskon toi, ja mä tuon itsekin omalta puolelta, niin mä en hyväksy kenenkään ihmisen tappamista missään tilanteessa. Mä en hyväksy sitä, mitä tapahtuu Ukrainassa kenenkään taholta. En sitä, että venäläiset tappaa, tai enkä sitä, että ukrainalaiset tappaa. Eli mä en kannata mitenkään niin kuin, tuommoista niin kuin sotaa missään. Mutta se pointti, suurin pointti on se, että silloin kun me ollaan tehty näitä videoita esimerkiksi niin kuin Paasikivestä ja niin, niin on ollut kyse siitä, että mikä on Suomen kansalle kaikista paras suhtautumistapa elää semmoisen suurvallan vieressä, jossa on semmoinen johtaja ja kenties vaikka tulevaisuudessa niin kuin Kook. Ja mikä on meidän paras suhtautumistapa silloin, niin se on nimenomaan se, että me pyritään pitämään mahdollisimman kauan semmoiset rauhaiset välit siihen naapuriin, ettei se Kook tallo meitä jalkoihinsa, koska sitä ei voida aseellisesti voittaa Raamatun todistuksen nojalla. Niin siksi ainut tapa on pitää se paasikiven linja siinä, mutta se ei ole silloin Kookin syntien siunaamista, ei missään nimessä. Synnit pitää tuomita, mutta pitää sitten elää rauhassa niin kauan, kun se meistä riippuu kaikkien ihmisten kanssa, niin kuin Paavali sanoo. Se ei sano vain, että joidenkin ihmisten kanssa, vaan kaikkien ihmisten kanssa.